Mun nimi on Satu ja mä oon 29-vuotias. Ja mä oon Roinnet, 35-vuotias, kotoisin Kuosta. Me asutaan Tampereella ja meidän perheeseen kuuluu 4-vuotias poika. Meillä on tanssikoulu, myös 4-vuotias, meidän päätyö ja me tehdään Herbalife Nutritionin osa-aikaisesti. Että tätä pystyy tekemään missä tahansa ja kenen kanssa sä haluat. Me opetellaan tunteen meidän asiakas sen perusteella mitä puhuu ja sieltä nappaan kiinni se, että mitä tarvii. Herbalife Nutrition on antanut meille enemmän kuin meidän tanssikoululla. Nyt meillä on enemmän aikaa meidän pojalle. Me voidaan sanoa, että me olemme vanhempia, jotka ovat läsnä ja meillä on aikaa myös toisillemme.